Me ollaan järjestetty täällä meidän studiolla tää tämmönen spessupäivä, koska on ystävänpäivä. Ja totta kai Markus ja Martinus on myöskin tulossa keikalle tänään tuonne Hartwall-areenalle. Meillä on täällä muutamia poikien faneja. Ne on tullut tänne siinä uskossa, että ne tulee jättämään ystävänpäivä tervehdyksen pojille. Mutta koska kyse on meistä, niin tässä on totta kai pieni twisti. Lähdetäänpä katsoa, mitä tuolta alhaalta löytyy. You took me high, you took me low. We would dance it to the radio. Hyvää ystävänpäivää. Minä rakastan sinua. Oh yes, exactly. The only sentence you remember. That's the only important. Yes. Yes. Let's go through upstairs. Okay, maybe we should be a little bit more quiet where we go upstairs. There's gonna be was it 7 or 8 your fans? They don't know that you are here. And they don't know that you are here. We know where it is. But you know they are. So we have to be quiet. Whoa. And you just eyes make a wish or two. Soon I'll be there with you, giving you kisses and holding you. No second guesses. And they are asking to give you a brief happy Valentine's Day wish. And then after that, Alu will say, okay then, let's take one more picture, and then the fans will be in the couch, and then if you can hear, they will be sitting over there. I will give you the sign, then use me behind. Yeah. And when Alu is taking the picture and showing them the picture, oh, look, this is the picture. Okay. Then they see you behind them. Sounds great. Mun suosikkibiisi on Make You Believe in Love ja Dance With You. Munkin on Make You Believe in Love ja se uusi Remind Me-biisi on tosi hyvä. Ja meillä on se Moments-albumi kotona ja sitä tulee kuunneltua aika paljon. Joo ja... Ei olla nähty koskaan teitä livenä, mutta olisi kiva tietenkin nähdä ja jutella jotain ja ottaa kuvia ja tietenkin kaikkea. Pitäkää hauska keikka ja happy Valentine's Day. Hyvää ystävänpäivää. Otetaanko vielä kuva? Kattokaa. Ihan älytön. Ihan mieletön kuva. Nehän tämmösiä kuvia voi tulla. Ja ekalla puolella. Hei! Hei! Nice to meet you. Hello, Marcus and Martinez, and welcome to Finland! Yay! Happy Valentine's Day! Can I be your Valentine? So, it's so nice that you are here in Finland. We love your Moments album so much. Yeah, we like it. Like it. Minä rakastan sinua. Yeah. Ja elskedi. Hyvää ystävänpäivää. Yeah, and... Can't wait for your concert tonight. Yeah. Hartwall Arena. Yeah. You're so nice, guys. Yeah. We love you. Jei, ihan sika hyvä. Otetaan vielä kuva, mikä voidaan lähettää. Joo. Nyt otetaan hyvä asento. Mietitään, että olette tyyliin kuin joku jouluaatto ja nyt on hyvät lahjat tulossa. Jei. Mitä? Mitä tää tapahtuu? Kattokaa. Toi näyttää ihan muuta samantulta. My name is Venla. My name is Jade. And we love you so, so, so much. And we love you. We love your Moments album so much.
And we like to hope you happy birthday and happy Valentine's Day. Okay. Me ollaan tulossa teidän keikalle ja me ollaan odotettu sitä tosi tosi kauan. Ja meidän kädet tärisee. Me ollaan odotettu sitä niinku ennen joulua. Ja. Joo. Me lasketaan, me ollaan laskettu päiviä. Joo. Joo. Ja nyt meidän kädet tärisee. Otetaan pojille vielä yksi kuva. Okei. Okay. Otetaan teistä yhdessä kuva. Teillä on niin makeita noin vaatteetkin, niin tiivistäkää oikein kunnon silleen, niin ihan yhteen, niin, niin saadaan tosi hyvä. Ja sit nyt vielä mietitään se, että saadaan just semmonen oikea fiilis siihen kuvaan. Elikkä, tehdään sydän. Joo, tehdään sydän. Tehdään sydän kaikki kolme. Näin, ja sit näin. Okay. Ja nyt katsotte okay. eteenpäin. Okay. Ja miettikää niinku tyyliin, että olisi tehtävä, kesäloma olisi alkanut. Ja tehtävä, ai vitsi, te olette saanut hyvän todistuksen. Ja kaikki on tosi jees. Ja noin. Ja sit vielä noin. Jees, se oli hyvä. Yes. Katsokaa, vitsi, tuli muuten ihan hullu kuva. Nyt täytyy sanoa, että tuli kyllä ihan hullu kuva. Ta-da. Hey guys! Hide and seek, we won! Or we lost, they found us. How are you? Can I get a hug? More. Yeah, I like surprising people, but I want to surprise the energy people again. Let's because, go up yes, again. Because next we time. Yeah, because we surprised them the first, and then they surprised us, and now it's we want to. Yeah, now it's our turn again. Can we take a black bear up here and then in the studio? Yeah, just let it go free.